Nimeni on Mikko Veräjänkorva ja olen Farentan toimitusjohtaja. Farenta tuottaa palveluita lääketeollisuudelle ja apteekeille ja meillä on yli 500 asiakasta. Ja meillä on yli 7 palvelua tai isoa palvelukokonaisuutta, jota me tarjotaan näille meidän asiakkaille. Ja meillä ei ollut aikaisemmin mitään asiakkuuden hallintajärjestelmää, jonka vuoksi me oli pakko lähteä etsimään ratkaisua, jolla nämä asiakkuudet saadaan hyvin hoidettua loppuun saakka. Ja meillä on tosiaan ollut aikaisemmin, ollaan käytetty Microsoftin järjestelmiä ja lähdettiin kartoittamaan eri toimittajia näistä ohjelmistoista. Ja löydettiin itse asiassa Mepko sitten ystävän suositusten kautta ja lähdettiin tekemään yhteistyötä. Me ollaan päästy nyt niin sanotusti pinnalle siinä ja itse asiassa edelle siinä, että me todella tiedetään, kuinka palvella meidän asiakasta entistä paremmin. Me osataan oikeaan aikaan ja oikeassa hetkessä tarjota näitä eri palveluita meidän asiakkaille. Ollaan erittäin tyytyväisiä tähän lopputulokseen ja kokonaisuuteen, mikä ollaan tällä MEPKOn toimittamalla asiakkuudenhallintajärjestelmällä saavutettu. Yhteistyö on ollut MEPKOn kanssa oikein sujuvaa ja nyt me ollaan harkittu mahdollista yhteistyön syventämistä tuolle rekrytointipuolelle. Katsotaan, mihin yhteistyö vielä johtaa. Voisin suositella MEPKOa mielelläni muillekin ja juuri sen takia, että asiakas otetaan MEPKOlla hyvin huomioon.